maailman mestari saapuu. Kakamat ton. Hei. Terve. Joo. Mä voitin EM-kultaa. Vika erä, tyrmäys. Se oli mun elämän paras päivä. Älä sääli sitä! Lyö sitä! Elokuun 17. päivä tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolla Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Davey Moore, hallitsevan höyhensarjan maailman mestari. Mihin rajalle? Lähti himaa, mut hei, nyt... Mitä käskiksä sä lähti? Sanoksä sille jotain? En tietenkään sano. No Olli, terve. Onkohan se Raija? Sun pitää tulla Helsinkiin mukaan. Pystyt keskittyä, jos et saa siellä.